Moi vaan kaikille katsojille ja tervetuloa Videospacein spesiaalijaksoon, nimittäin askartelunurkkaan. Joo, silleen kävi tämmönen mäihä, että tutustuin Lukaan tuolta harvinaisten VHS-beta-laserdisk-filmien myyntipalstalta, ja Lukalla oli tämmönen connection tonne makuun niin, että tähän konkurssi pesään. Eli ei tarvinnut hakea mitään muuta kuin erästä tiettyä esinettä sieltä, ja niitähän haettiin siinä hirveä hiki päässä tässä sunnuntai-aamuna. Käytiin tuolla rautatieaseman makuunissa täällä Tampereella vähän urakoimassa, ja siinähän sitä nyt sitten on, nimittäin makuunin videohyllyä, 7 metriä on tässä yhteensä. Ja nyt mitä mä seuraavaksi teen, niin mä yritän rakentaa näitä pala kerrallaan ja pistän ne tälle seinälle, joka kuten kuvasta näkyy on täysin vailla ilman mitään hyllyjä. Sen verran mä tässä jo tein, että mä siirsin noin videolaatikot tästä keskeltä lattiaa pois tieltä. Ja nyt mä yritän tehdä, jotta tää operaatio olisi sellainen mahdollisimman easy, niin mä yritän tehdä yhden hyllyn kerrallaan, ja mä saisin siirrettyä aina osan filmeistä siihen hyllyyn, ja sitten jatkaa sitä hyllyä siihen kiinni, koska muuten mä joudun ensin siirtämään tämän koko helvetin kasan tonne esimerkiksi olohuoneeseen tästä, ja se ei ole kyllä se ei ole kyllä kauhean kiva ajatus, mutta katsotaanpas, mitä pojalle käy. Tässähän tulee oikein kuuma, mutta nyt siinä olisi ensimmäiset protohyllyt sitten valmiina. Eli te huomasitte tuosta äskeisestä timelapse-videosta, että mä koitin tuonne ylös pistää tämän pöntön, tämän makuunista tutun mainoskyltin. Tässä lukee tällä hetkellä uutuudet. Mä yritin pistää sen tuonne ylös, mutta se oli helvetin hankalaa pistää sinne. Ja siis se onnistui vaan tuossa, onnistuillaan kätevintti tuossa maassa laitettuna. Mutta näitä seuraavia ei voi pistää maassa, koska nämä rakennetaan tällään toisiinsa kiinni. Mutta tosiaan päätin sitten, että mä en välttämättä ainakaan tässä vaiheessa käytä näitä makuunin mainoskylttejä, mitä mulla on tässä nyt 7 kappaletta, tuossa on yksi lattila. Mutta sehän tarkoittaa sitä, että tähän mahtuu enemmän hyllyä. Ei vittu, hirveä katastrofi, saatana, palkit kaatu. Oi vittu, oikein korvissa soi. Huhhuh. No niin hei, mutta joo, olin siis selittämässä, että nythän siinä, sen sijaan, että siinä olisi 6 hyllyä, nyt siihen mahtuu YKK 7 hyllyä, plus sitten toi tämmönen niin sanottu display-hylly. Eli tässä on 3 erilaista hyllyä. Yksi on tämmönen vähän syvempi hylly, sitten nämä on näitä perushyllyjä. Nämä on oikeastaan alkumerin varmaan tarkoitettu, että se teeksi display-hyllyksi, eli toisin sanoen ne pitää olla tälläin päin. Mutta tietysti tässä mahtuu huikeasti enemmän, kun niitä säilytetään tälläin päin, tällä lappelta kyljelteen, eikä tollain kansi edessä. Mutta sitten toi display-hylly on kyllä semmoinen, että siihen ei oikein muuten mahdu kuin tollain näytet, tällä kansi ylöspäin. Mutta siis mun täytyy nyt alkaa tekemään vähän laskutoimituksia, että montako näitä perushyllyä mulla on, montako mulla on näitä syvää hyllyä, montako mulla on näitä display-hyllyjä. Okei, niitä täällä on 3 näitä display-hyllyä, mutta siis suurin osa on sitten näitä ihan tämmösiä syviä. Ehkä mä pistän nämä leveimmät hyllyt tonne ylös ja sitten tänne alas näitä perushyllyjä ja nämä display-hyllyt joka toiseen tai jotain semmoista siistiä. Ai, mutta joo. Kyllähän tästä tulee varmaan ihan hienoja, siis tosi helppoja hyllyjä koota lukuun ottamatta mainoskylttiä tuolla päällä, mistä me muuten jouduttiin leikkaamaan nämä, täällähän on loisteputki sisällä, niin kun me haettiin, niin jouduttiin leikkaamaan tämä piuha poikki, koska se olisi mennyt liikaa aikaa alkaa purkaan hökkeliä siinä ja tosiaan niin ne ei mahtunut sillä lailla. Niitä oli 4 putkessa, ne ei olisi mahtunut pakettiautoon mitenkään järkevästi, joten ne piti katkaista. Mutta toisaalta en mä noita mainoskylttejä
tarvitse. Mä mieluummin otan niinku sen, että on enemmän hyllytilaa sitten, koska ymmärrettävistä syistä sitä tarvitaan, koska hyllytilaa, videoita on vitusti. Niin tietysti tätä kaikkea kun tekee, niin tulee aina välillä mieleen, että onko tässä mitään järkeä. En osaa sanoa. Mutta mä alan nyt tekemään laskutoimituksia näistä, mitä hyllyjä mä pistän mitenkin, paljonko mä saan mahtua näihin videoita ja miten mä alan rakentaa näitä hyllyjä sitten tähän seinälle. Kenties mä mietin yön yli, mutta mä palaan sitten videoon. Pistän sitten taas sen kymmenlapsen pyörimään. Tai siis pistän sen seuraavaksi. Mikä urakka, mutta tulihan se perkele tehtyä. Eli siinä olisi sitten makuunin videohyllyä ja VHS sisällä semmoinen 7 metriä. Plus sitten mulla oli tämmönen ylimääräinen lyhyempi 2,5 hylly, mitä mä en vielä tiedä sitten, mitä mä siihen pistä. Sitten ilmeisesti mulla jäi sitten niinku paljon, mulla on niinku nämä välipalkit tässä, mutta puuttuu tukipalkit. Että mä saisin vielä varmaan yhden hyllynkin vielä tehtyä, mutta niinku IKK-7 hyllyä, niin siinä on kyllä niin kuin vähäksi aikaa hyllytilantaa. No, en tiedä. Vittu, täynnähän se on heti. Heti saatana. Joo. Mutta tosiaan mä joudun, jos mietitte, niin mulla oli pieni probleema, kun katsoitte timelapse-videoa, niin pieni probleema näiden pistämisessä siinä aluksi, kun mä yritin, tuolla on tää johto, niin mä yritin tämän johdon kanssa vetää sitä, mutta sitten mä totesin, että ei helvetti, niin kuin yhdellä käsiparilla se on mahdoton tehtävä saada sitä johtoa vedettyä siinä samaan aikaan. Ei meinas tipahtaa kaikki alas, mutta niin kuin kuitenkin, sain ne kuitenkin noi kyltit sitten ylös, ja aikaisemminhan mä sanoin, että mä en niitä pistäisi, mutta niin kuin pistetään nyt, ne on ihan hienot ja tuo vähän tunnelmaa sitten tänne oikeeta aitoa makuunin vuokraama tunnelmaa, kyllä. Ui, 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 siihen jäi vielä paljon tyhjää tilaa. Niin ja siis tätä mun piti sanoa, että tuo osa näistä hyllyistä, tai siis tosi pieni osa oli semmoista niin kuin vielä 3 senttiä lyhyempää. Mä ihmettelin, mikä vittu siinä on, kun mä asesin noita tonne ylös niin, että saatana osasta hyllyä tivahtelee helvetisti videoita. Kun nämä muut kyllä kesti sen pienen heilutuksen, mutta niin sitten mä tajusin, että ei vittu, nämä muutamat hyllyt oli lyhyempiä kuin noi toiset. Mutta selvisi sekin sitten noin niin kantapään kautta. Ai ai, siinä on kyllä herkkuja. Herkku poikineen. Ja nämä tosiaan ei ole missään järjestyksessä vielä. Että siinähän on taas sitten seuraava urakka järjestellä näitä sitten. Okei, siellä on nätisti on Euroopan visionit. Mutta niin kuin seuraava urakka järjestellä näitä sitten niin kuin järkevään järjestykseen. Ja siinä menee helvetin kauan. Mutta joo, tosiaan. Kiitoksia katsojille. Katsoitte tämmöisen hienon hassun hyllyspesiaalin. Ja kiitoksia tosi Luke Ramukille sieltä. Lähetellään täältä oikein hienoja heilutusterkkuja. Niin
harvinaisten VHS-beta-laserdisk-filmien myyntipalstalla, joka sai meille tämmöisen hyvän diilin, että saatiin hakea makuunista vain hyllyjä, eikä tarvinnut ottaa mitään helvetin niitä pinolavoja ja karkkihyllyjä ja keittiötarvikkeita ja muutakaan semmoista turhaa paskaa. Koska se olisi ollut ihan mahdotonta muuten. Siis niin kuin olisi tarvinnut olla joku roskalava sitten, että ne olisi voinut niin kuin ottaa. Mutta saatiin vaan hyllyt ja kohtalaisen pienellä vaivalla tuli hienon näköistä sisustusta sitten. Oma videovuokraama.